No se on Mikael tässä, hei. Heti alkuun pahoittelen, etten videon otsikossa mainitse sanaa holokausti ollenkaan. Tämä johtuu siitä, että yritän väistää YouTuben algoritmeja. YouTube on todella tarkka siitä, miten holokaustiasiaa pitää käsitellä ja minkälaisia sanoja siitä saa käyttää. En halua, että algoritmit polkevat tämän videon näkymättömäksi, niin tästä syystä en mainitse otsikossa sanaa holokausti ollenkaan, vaikka tämän videon sisältö osittain siihen liittyykin. Sananvapaus on hauska sana, joka ei tarkoita oikeastaan yhtään mitään, täällä meillä Suomessa, ja luultavasti ei missään muuallakaan. Jos eilen sananvapaus tarkoitti sitä, että saat kieltää holokaustin, ja huomenna se tarkoittaa sitä, että et enää saa kieltää sitä, niin kuka tämän sananvapauden sitten määrittää meillä täällä Suomessa. No mutta eikö se ole valtion johto, joka päättää, mitä sananvapaus tarkoittaa? Meille on siis mahdollisesti tulossa sellainen holokaustin kieltolaki, joka samalla kieltää holokaustin kieltämisen lisäksi oikeastaan minkä tahansa holokaustiin liittyvän kritiikin. Jos esim. On eri mieltä uhrien lukumäärästä tai siitä käytettiinkö kaasukammioita ihmisten kaasuttamiseen, eli holokaustiin liittyvistä yksityiskohdista eri mieltä oleminen voitaisiin kokonaan kieltää julkisessa keskustelussa. Tässä holokaustin kieltolaissa ei ainoastaan määritellä uudelleen, mitä sananvapaus tarkoittaa, vaan määritellään myös kokonaan sana kielto aivan uudestaan. Kielto tarkoittaakin paljon enemmän kuin äkkiseltään luulisi. Saatat saadakin syytteen holokaustin kieltämisestä, vaikka et lainkaan kieltäisi holokaustin olemassaoloa, mutta vaan olisit eri mieltä jostakin holokaustiin liittyvästä yksityiskohdasta, kuten esimerkiksi juuri mainitsemistani kaasukammioista tai uhrien lukumääristä. En nyt ole seurannut, että missä vaiheessa Suomen holokaustin kieltolain käsittely on juuri nyt tällä hetkellä, mutta en ihmettele yhtään, jos se tulee pian voimaan. Ei tämä asia kauhean montaa ihmiset tunnu kiinnostavankaan Suomessa. On aivan tavallista, että Euroopan ja EU:n alueella holokaustista ei saa olla eri mieltä. Eli niin sanottu virallinen totuus on hyväksyttävä tai muuten saattaa häkki heilua. Ja niin on toisinaan heilunutkin. Muun muassa Ernst Zündelillä oli tästä paljon kokemusta silloin, kun hän vielä eli. Suomi yhtenä harvana Euroopan maana olisi voinut olla vielä akateemisesti ja muullakin tavalla sivistynyt holokaustiasian suhteen, sekä olisi voinut säilyttää asian suhteen myöskin tieteellisen uteliaisuutensa. Kun mennään sensuurilinjalle, niin tiedekin äkkiä unohtuu. Miten kukaan voi tutkia kiellettyä aihetta? Jos holokaustiasia on loppuun käsitelty eikä sen yksityiskohdista saa olla eri mieltä, niin asian suhteen ei ole olemassa sen jälkeen tiedettäkään, ainakaan niin sanotusti virallisesti, eli valtiojohdon hyväksymällä tavalla, koska tieteen tekeminen kielletystä aiheesta ei ole sallittua. Eli erikoisesti tämä kielletty holokaustiaihe poistetaan valtion silmissä kokonaan pois tieteellisen tutkimuksen piiristä ja siirretään osastolle, jonka valtio mieltää jatkossa kereettiläisyydeksi. Niin sitten vielä, että miksi kirjoitan sanan holokausti isolla alkukirjaimella, johtuu siitä, että viittaan sillä juurikin eurooppalaisten juutalaisten kansanmurhaan vuosina 1941–1945. Enkä puhu jostain muusta kansanmurhasta, josta voitaisiin aivan yhtä hyvin käyttää myöskin sanaa holokausti, mutta yleensä olen tottunut siihen, että sanaa holokausti käytetään sanan juutalaiset yhteydessä, ja olettaakseni näin ovat tottuneet suurin osa muistakin tekemään. Muuten viimeksi kun tarkistin, niin armenialaisten kansanmurhaa Suomen valtionjohto ei ole tunnustanut vieläkään, vaikka iso paha Venäjäkin on sen tunnustanut.